Hipsuli hepsun hei! Joo, siis tänään. Mikä toi? En tiedä. Kuitenkin, tänään me ollaan keskellä metsää. Me ollaan tekemässä hauskoja videoita. Ja ei tiedä yhtään mikä meidän elämän tarkoitus on. Ei. Mutta arvokkaan mitä? Meillä on makkaraa. Tänään aamu syödään vähän Ja siis arvi mikä tän video kuumaa koiraa ilman sitä hiton. Okei, siis arvi mikä tän video idea on. Me syödään. Niin. Me ei saada tätä auki ilman saksia. No, penaalissa sakset, ei mitään hätää. Oi jes. Ei mitään Jes, hätää. jes. Sitten ei kuitenkaan oo. Mun penaali on koulussa. Nep. No ei sentään. Sitten siellä ei kuitenkaan niitä Joku saksia. lapel. Siinä lukee lappu. Kiitos saksista. Ei lintu, älä tiputtele vettä. Kiitos. Ei se on mun kunnia. Cut. Jee, Ei se kuten näette, makkaraa. tossa on toi kodittoman merkki. Kattokaa. Makkara. Kuoriton. Eiku, Kuoreton. kuoreton makkara. Mut siis tän videon aiheena on syödä hodaria ilman sämpylää. Eli kuumaa koiraa ilman shampulaa. On kyllä hyvä. Oho. Kuumaa koilaa. Me ei ostettu ketsuppia. Jee! Dippi kuule. Ei! Dippi. No, mä dippasin vähän. Onks se tossa? No niin, siinä on lunta. Ai kuu, ketsuppia. Dippi. Ketsuppia, dippi. Ja. Majoneesi dippi. Toi on hittu paha. On hyvä. Joo, hyvä on. Tässä on Ottakaa sit hyvän makkaraa. 8, 9, 10. Tässä oli 10 makkaraa, nyt tässä on enää 6 jäljellä. Wow. Oi! Tippuu kohta. Hei, älä... Näillä saksilla avattiin tää paketti. Ai, kun sattuu. Avattiin paketti kyllä. Joo. Haluatteko tekin vähän makkaraa? Mä voin laittaa loppuvideon ajaksi makkaraan tohon. Oho. Siinä on makkava. Ette varmaan näe, mut... Siinä ei. No, tässä on teidän makkara. Ei. Mä jätän se tähän alle. Toi sumunen. Ei meidän kamera sumuistu. Oottakaa lapset. Kato mikä taikatemppu oli. Tää on ihan hiton pahaa. Eli siis teidän makkara. Eli jos on väärin, mä käännä. Okei. Täytyy Alepposta hakea. Ollaan keskellä metsää. Mulla on kehitelty uusi laji. Sen nimi on makkaran heitto. Hei, älä heitä sitä! Ei se, älä heitä oikeesti pitkälle, mä haluan syödä sitä. Heitä tohon. Makkaraheitto. 3, 2, 1. Sinne meni. Ei, mun makkara! Anna yksi. Makkara! Ei! Mun rahalla ostettiin. Sä et käyttänyt yhtään makkaraa. Rahaa. Ei, missä mun makkara on? Siinä ison puun vieressä. Tässä vai? Ei kun toisella puolella. Toisen ison puun vieressä. Sun takana. Joo. Sä varmaan astut sen päälle. Enkö astu? No se on siinä sun jalan alla pitäis olla.